Joo, mä oon Mattilan Heli ja työskentelen Kartanokylpylä Kaisankodissa, mikä on kuntoutus- ja hyvinvointikeskus täällä Pohjois-Espoossa. No, mä oon koulutukseltani ohjaustaminen artenomi ja kulttuurin tuottaja. No, mulla on itse asiassa vähän erikoinen ammattinimike täällä talon sisäisesti tai ylipäätään, eli mä oon luova innostaja. Ja se työnkuva, mä työskentelen siis meidän markkinointi- ja myyntitiimissä, mutta teen tosi paljon yhteistyötä myös kaikkien muiden meidän osastojen kanssa. Ja pääasiassa mun työnkuva on pitkälti markkinointia, eli teen erilaisia materiaaleja, olen mukana tapahtumien, asiakastilaisuuksien järjestämisessä. Mutta sen lisäksi aika paljon teen erilaisia kehittämishankkeita. Eli kehitän esimerkiksi meille uusia palvelumalleja meidän muiden osaston henkilökunnan kanssa. Ja sitten ylipäätään tämmöisiä kehittämishankkeita, millä kehitetään koko tätä meidän organisaatioa. Mä jotenkin näen, että kulttuurin tuottajilla on aika paljonkin annettavaa hyvin monipuolisesti eri toimialoille, ei vain kulttuurikentälle. Mutta mä luulen, että tämän tyyppistä osaamista, jossa yhdistyy se luova osaaminen ja kulttuurinen näkökulma yhdistettynä siihen taloudelliseen, niin sellainen aika arvokas ja haluttukin osaaminen monilla aloilla tällä hetkellä. Kyllä, mä en istuisi tässä ilman opintojani. Elikkä tuommoinen opiskelu on ihan mielettömän suuri mahdollisuus siihen, että pystyy näyttämään sen osaamisensa just työharjoittelun aikana tai opinnäytteiden kautta ja tavallaan sitä kautta työllistyä myös itse.